Löysin täältä Luoston mehtästä tämmösen 80-90-luvun timantin. Se on ampumahiihto. Stadioni vissiin. Mut se ei oo se juttu. Se on ihan jäätävä rullahiihtorata. Ajattelin tehdä esittelyvideo, en tiedä. Tuleeko tästä koko illan elokuvaa vai katkonko mä tätä, mutta mä oon nyt varmaan tässä lähtösuoralla. Ainakin olettaisin, niin täytyy lähteä menemään. – 50 metriä on suoraa tässä ja saman tien ylämäkeen. Tää on varmaan niin vanha, että silloin en vapaata hiihetty, kun tää on näin kapea, mutta en tiedä, olisiko tätä vapaarullilla kukaan uskaltanut edes hiihtää. Tosiaan tämmöiseen pikku seinään heti lähettiin. Pitäis kello päälle tosta. Saadaan vähän matkoja. Pikku palauttava lasku. Sitten lähdetään nouseen taas. Tää on ihan mielenkiintoista kuulla joltain, joka tässä on uskaltanut hiihtää rullilla, että onko ne reenannut tässä ihan oikeesti vai onko tää ollut sellainen miehuus ja naiseuskoe. Mutta ei silloin varmaan siihen aikaan, kun on tässä reenannut, niin on varmaan ainakaan alamäessä hävitty muun maan hiihtäjille. Ylämäki vaan jatkuu. Saa olla kyllä ihan hyvin verrytelle, kun tää lähtee kilpaa tuuppaamaan. Tää tehdä tämmösiä esittelyvideoita näistä, kun ei täällä on oikein sellaisia polkuja, mistä vois mitään kuvata. On kyllä jäätävää nousu. Seuraavan mutkan takana nousu jatkuu. Tässä näyttääkin olevan tämmönen niin sanottu hengäyssuora. Ei nyt ihan tasainen, mutta jäi joku 50 metriä. Sitten käännytään oikealle. On kyllä ensimmäinen semmonen paikka, että en ite laskis kyllä rullasuksilla. Katsotaanko pyörälläkään, kun on vähän sammaleen veissä. Kallistettu mutka. Aina ylämäki. Siinä ei paljon palauduttu tuossa alamäessä. Sen verran olisi pelottanut, että
Varmaan syke noussut suksilla tossa. Sitten seuraava seinänousu. Jöittää. Ei tätä huonokuntoiset on hiihtänyt. En tiedä miten on annettu ränsistyä tänne. No ehkä sen takia, että on liian kapea nykypäivän vapaalle. Mä hiihtäis perinteisen rullilla. Nää on paljon hitaammatkin, niin uskaltaa noita alamäkiä laskea. Ja sitten käännetään tähän näin vähän loivemmalle ylämäelle. Kohta 700 metriä liikuttu. Käytännössä pelkkää ylämäkeä. Taas on semmonen 50 metriä tasamaata. Sitten näyttääkin jo taas mutkan jälkeen ylämäeltä. Joo, ylämäkihän sieltä tupsahti eteen. On kova. Ensimmäinen 900 metriä pelkkää nousua. Nyt on tämmöstä lähtee jopa viettää alaspäin. En tiedä, pääsisikö tässä huilaamaan vähän. Joo, täällähän onkin jo ihan alamäki. Tää nyt just jos voisi ehkä uskaltaa rullilla vetää. Fillarilla meni melkein 40 rikkeä, nyt ihan tolleen rennosti. Joo, tässä on ihan reilu suora, ennen kuin sitten suoran päässä taas ylämäki. On se tää semmonen sprinttireitti oikein viimeisen päästä. Mä kyllä en tiedä paljon sen kilometriä, mutta kohtaan se nähdään. Sitten aletaan taas nousemaan näköjään ylöspäin. Tähän ei kauaa kestänytkään tota ihanuutta, että nyt tasaamaan. Vähän tämmöstä loivempaa nousua. Tää eipä tässä oikein semmoista palauttavaa on vielä ollut. Nousu vaan jatkuu. Joo. Mutkan jälkeen näyttäisi taas vähän jyrkemmältä nuo.
ylämäkeä. Joo, tässä on tämmönen jyrkempi töyräs näköjään. ...1,6 kilometriä on nyt mittarissa. Tää on nousua. Toisaalta taas sitä on nousua 1,5 kilometriä, niin antaa joskus laskettava alaskin. Vielä vaan nousee ylöspäin. Tää nyt on semmoista vassunousua ja tää pystyis vassuttaa ihan kiveesti. Tää on alamäkeekin väliin. Tää hirveä mutka. Tässä menisi ite ainakin pellolle. Nyt on vähän pitempää alamäkeä. Ai mutkaa on se. Seuraava mutki on semmonen, että ei taittais ihan rullasuksilla meikäläisellä. Jokohan me kohta lähdettäis palaamaan tuonne stadionille päin. Ei mutkia. Tämmöisiä kivoja mutkia kyllä tää. Ei oo suoraakaan. No niin, nyt alkaa se huimaosuus. Tosta menee ensiksi tämmönen loivempi kurvi, mut sitten tää en tiedä, että on ehkä se parempi kurvi, mutta tässä jos käy tuolta hakee vauhtia. Nyt alkaa se huimakohta. Tästä lasketaan sitten yli 2 kilsaa noustu, niin nyt tästä lasketaan sitten ilmeisesti kilometrin matkalla tää kaikki alas. On täälläkin vielä nousua. Ennen stadionia on kyllä semmonen mäki, että jäis kyllä laskematta rullasuksilla. Alkaakohan se jostain tästä. Aloittaa kyllä vähän pillarillakin. Joka tässä on pysynyt radalla, niin kyllä vittu nostaa hattua. Ja lopussa on vielä ihan älyttömät mutkat. On näissä laitettu kuitenkin kallistetut mutkat. On hurja. Hidaste töissä. No niin, sit ollaan maalissa. Kova. 3 kilometriä.